naisia, eli tässä erittäin upeita tämän kyseisen syksyn huipputrendejä. Ja Maire kertoi, että miksi hänet pitäisi valita tähän tyylimuutokseen, koska hänellä ei ole mitään kokemusta ja hänellä on kova halu esiintyä. Hän haluaa esiintyä ja saada mahdollisuuden muuttaa sitä omaa tyyliänsä. Ja hän sanoi, että hän on hoitajana hyvin usein ollut niissä hoitajan asuissa. Että nyt olisi kiva löytää itselleen joku sähäkkä juhlatyyli. Ja tässä todella Vilan trendikäs upea kokonaisuus. Nyt puhutaan paljon tosiaan nahkahameista, glittereistä, koska juhlakausi on edessä, niin nyt juhlaan on sitten hyvä pukeutua tämän tyylisesti. Ja me kysytään vähän Mairelta, eli minkälainen tämä tyyli on sinun mielestäsi? Näkisitkö itsesi vaikkapa juhlassa tämän tyyppisissä asuissa? Tämä asu on tosi mukava ja mun mielestä tosi kaunis. Ja olen tykkännyt tästä ainakin. Hienoa. Eli käytännössä niin juhliin voisi lähteä upeasti ja naisellisesti. Eli se oma pukeutuminen on ehkä ollut paljon rennompaa, niin nyt löydettiin sitten hieno juhlatyyli. Kiitoksia Maire. Eli Vilan upea kokonaisuus löytyy tietysti tuosta Vilan myymälästä. Ja sitten tietenkin miehille löytyy kokonaisuus.